Moi, mä oon Sakke ja mun kaverina tuossa on Markku. Tänään me puhutaan siitä, että mitäs jos se kykitys ei huvitakaan. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Aina se ei nappaa, mutta pakko se on tehdä. Aina välillä, kun puhutaan kykistä, niin yrityksissä usein ajatellaan, että tämä ei ehkä ole nyt ihan niin tärkeää. Ei ole siellä priolistan kärjessä. Ja voidaan vähän ottaa riskiä ja jätetään niitä asioita tekemättä. Onko tämä hyvä strategia? No eihän se ole. Eli ensimmäisenä pitäisi lähteä siitä yhteiskuntavastuusta, joka jokaisella yrityksellä on. Eli asiat täytyy tehdä, rahanpesu pitää estää. Toinen on se, että auditointia ja viranomaistarkastuksia tapahtuu ja siellä on aika merkittävät sanktiot ja sakot määrätty asioiden laiminlyönnistä. Eli siellä on myös taloudellinen riski, jos jättää asiat hoitamatta. Millaisiin asioihin viranomaiset ovat kiinnittäneet huomiota? No näissä auditoinneissa erityisesti riskiarvio on asia, joka tarkistetaan ja se on asia, josta yritykset yleensä saavat eniten huomautuksia. Toinen on asiakkaiden tunnistaminen ja tunteminen, eli se täytyy olla kunnossa ja sitten myöskin tietojen säilytys, dokumentointi ja kaikki muu asiaan liittyvä pitää olla asianmukaisesti hoidettu. Eli aika laaja-alaisesti viranomaiset näitä auditointeja tekevät. Joo. Olen myös kuullut tällaisia esimerkkitapauksia joistain tarkastuksista, että hei, haluaisimme nähdä XOYn esimerkki yrityksen osalta, että mitä on tehty, milloin on tehty ja kuka on tehnyt seurannallisia toimenpiteitä. Voisitteko näyttää? Kiitos. Tai vaikka, että milloin on edunsaajat tunnistettu, kuka on tunnistanut, ketkä on todennettu, näin päin pois. Onko nämä sellaisia, että kintaalla vaan? Todellakin, että viranomaiset yleensä tekee tätä pistotarkastuksena. Eli he pyytävät näyttämään jonkun yrityksen tai asiakasryhmän valvontatiedot. Eli ei ne käy läpi kaikkia tuhansia asiakkaita, mitä on, mutta pistotarkastuksilla sieltä pitää pystyä näyttämään tiettyyn asiakkaaseen liittyvät riskiarviot ja toimenpiteet. Mm. No mitä sitten, jos vaikka tilitoimisto on yrittäjä haluaa joskus myydä toimintansa, niin miten siihen pitäisi valmistautua? No yrityskaupan osalta niin ehdottomasti pitää kaikkien lakisääteisten asioiden olla kunnossa. Se on ostajan kannalta merkittävä riski, jos ostettavassa yrityksessä on lainsäädännöllisiä puutteita. Ja jos haluaa saada niin kuin parhaan mahdollisen hinnan yrityksestä, niin nämä kannattaa laittaa kuntoon, koska se, että sulla on asiat retuperällä, niin se heti vaikuttaa siihen kauppasummaan, mihin pitää ostaja valmis maksamaan. Miten yrityksissä taas voidaan valmistautua siihen, että jos tarkastus osuu kohdalle? No, jos käyttää jotain hyvää kyk-järjestelmää, niin sieltähän tarkastuksen sattuessa saa kaikki raportit ja dokumentit ulos nappia painamalla, että juurikaan ei tarvitse valmistautua. Kun tekee asiat oikein, niin auditoijat voi tulla mikä tahansa päivä ja homma on reilassa. Mm. No, mitä riskejä taas sitten on siinä, jos ei kykitä kunnolla? No, siinä tulee just tämä, että jos sulla ei ole kunnon kykkiä prosessia siellä olemassa, niin viranomaiset kun auditoi, niin sinun pitää pystyä näyttämään, että asiat on oikein hoidettu. Tässä on seuraamusmaksuja muun muassa tullut joillekin perintätoimistolle, jotka eivät ole itse kykittäneet ja tunnistaneet asiakkaita, vaan ovat luottaneet päämiehen tekemään kykitykseen. Se ei viranomaisille riitä, vaan jokaisen yrityksen pitää itse tunnistaa osapuolet. Eli ei viranomaiselle riitä. Millaisia sakkoja ilmoitusvelvolliset ovat sitten saaneet? No suurimmat sakothan on törkeistä laiminlyönneistä ja siellä kun että ollaan rahanpesua ehkä päässyt tapahtumaan, niin on ollut yli 100 000 euroa. Sitten taas puutteellisista riskiarvioista ja puutteellisista prosesseista, niin tyypillisesti sakot on ollut 5 ja 15 000 euron välillä. Kyllä. Eli puhutaan vähintään 4-numeroisista, vähintään 5, jopa 5-numeroisista summista. Joo, ja kyllä tosiaan niin, että prosessien puutteellisuudesta tulee jo sanktioita, mutta aina pitää miettiä, että mikä se liiketoimintatappio siinä vaiheessa on, kun joku rahanpesuriski oikeasti realisoituu. Mainehaitat ja sanktiot siinä vaiheessa. Noista vastuista vielä, niin
onko nämä nyt niinku yritysten vastuita vai voiko johto myös joutua vastuuseen? Kyllä, keväällä 2025 lainsäädäntö tiukenti ja sitä kautta niin johto tosiaan voi joutua myös henkilökohtaiseen vastuuseen laiminlyönneistä. Ja keväällähän kiristyi tämä lainsäädäntö pakotteiden osalta. Eikö sinne tullut aika korkeat maksimirangaistukset? Joo, kyllä. Eli toukokuussa voimaan tullut pakoterikosdirektiivin päivittäminen, niin siinä maksimitasot muuttui sen verran, että nykyään se vähimmäistaso siinä on 850 000 euroa, maksimit on 40 miljoonaa tai 5% siitä yrityksen liikevaihdosta, eli kovat kakut tiedossa jopa. Kyllä, noilla summilla luulisi jo asioista pidettävän huolta. No mitä sitten, jos nämä kykkasiat ei ole vielä hoidossa, mutta nyt olisi halua lähteä tekemään, niin mistä pääsisi konkreettisesti liikkeelle? No, mulla olisi semmoinen niin kuin 6 kohdan tsekkilista, millä lähdetään liikenteeseen. Okei. Ensimmäisenä niin valitaan yrityksestä vastuullinen henkilö, kenen vastuulla nämä asiat on. Seuraavaksi valitaan hyvä järjestelmä, missä lähdetään kykki- ja pakoteseurantaprosessia toteuttamaan. Kolmantena aloitetaan se ja tehdään asiakkaiden tunnistaminen ja riskiarviot. 4. laaditaan oma yrityksen riskiarvio. 5. huolehditaan jatkuvuudesta ja 6. koulutetaan henkilökunta. Okei. Eli pähkinänkuoressa, jos ajateltaisiin näin, niin firmasta oma vastuuhenkilö, joka ottaa tästä hommasta kopin ainakin. Sitten hyvä softa, joka myös hoitaa sen pakoteseurannan puolen. Tunnistetaan ne asiakkaat, tehdään ne asiakaskohtaiset riskiarviot ja oman toiminnan riskiarvio. Tämän jälkeen huolehditaan, että tämä jää yhteen kertaan, vaan se on jatkuvaa ja vielä koulutetaan se henkilöstö. Niin näillä 6 pointilla niin homma saadaan rokkaamaan niin Kyllä. näihin kuviin, näihin tunnelmiin.